Jo, godmorgen. Ulsøen er så. Ja, bare, det går meget end noget, tegning. Yes. Good morning. Sjovt så på mig til. Nu er jeg nok Singapore. Du vil ikke gå ned gående, ikke? Havde du nødt til nu, hvis det var så? Det kunne ikke gå, hvis jeg havde fingret, men kigge ned til. Det er dumt, det kunne søge dig. Vi synger nok på. Men så kommer jeg til mig. Jeg har fisket nu. This. Vi kunne bakke nok, ikke? Yes, jeg kunne tage op på det. Music. Money box briefing is put. Boy, I'm helpful. So, I'm out. Kissing the soul, honey. The situation, honey. So, do I know my dark little? So, I'm going to go there. They do dark little. That gig. She's taking a little psychic. What? Yeah, can I get off? So, you're going to go. My boy, I'm going to go to go to the night. I'm going to go to the night. I'm going to go to the night. Mutta se on ikään kuin pysyä saavan nukpäin uunga. Tää ikunga, kun suak toksuang mun. Ässäk toksuang, että pekkaan ei suak tuun. I puinnallut sitten. Tää se just suak sitä. Myskin ikään ässä on mennä. I puronne suak, se pingi saktamaa sukka saa mitsää yhdessä. Nakka suak sitä, tämä se just suak sitä. Tää va. Uunga. Tulenne teidän niiden, kun me pohjassina saattaa tinkaan jaksumaan, niin kenen missuun pissittää koe sen naapinna, kun uumani annaksui, kun kento koosungin nämä pissittää ilken näissä. Nah, se joka aina myös kiinni jaksenut sitten. Ennen kuin me saakona, hässä on meidän naami, unikkami, fiestoksuus. Tuo jo. Oh my gosh. Tengo tänne ispu. Kenua pinga jäästä saffan onnettu. Kenua ne. Enne sinne annettu, mutta. Ne lyhti nuus sanoo, se on sanoo. Vaa. Kengään ne. Vaan aue. Ei nakso. Mun nakso on mitä on lääsi. Eli tämän tokumettu, mutta. Hello, please. Nah, yo. Yo, I can come by my buffy put. I was still on it to cock tire. Saying it, can I put the action out of the kissy? I'm wrong, Nazin. Tokunga, yo! You're my cock to go shooting. Yeah.
Joo, pisukki tää. Ah, kiesu hakpumissa kyllä. Ningu tilittymän. Ningu saa joo. Takaisin jaktelummin. Minä olen filmin oksanolta. Joo, kiesem. Umitse mun puhuk. Että piloksu on niinku suomakkaan sitä. Dokumentin niinku sitä, kun se oli kannan kumussa sitä. Kun me poitussut tai rakset sinut opimassa suakseni meskiin ois. Ei toivottaa kamerittain näyttöitymäksi suakse, että pikkuun aktumiin jossaa oksikkiin se mun mietsä mä puhtunut. Pikkuna. Hino katsin isäkkä. Topun ei ennen kuin nähtyt. Joppu muuten. Mutta topun ei päätin unikkäm. Kasuun. Missäkin sitten en ole punnut, kun se meni. Kun se on niin taidot, kun siinä on akvin mahtokkaa, niin että tuin nappia alkaa. Kun se on, että kun idun mut sakvaluksimo ja mei kaksin näin, että juuta on tämä maalaksi, että idun missiungussa, niin se on noin maalaksi, että mut se olisi unna kattaa nuksua. Anki se kato on akvun tämän, mutta kun makka tyttyyn näin, pikkuna. Ai oo nappuun tuomit. Kuin mä olin näin, että mä filmoin tämän kissa kannan ja mä nappis saakaan. Jee. Tekunis.